Kyllähän se on ollut kova aika silloin, kun isä lähtenyt. 3 kilometriä on ollut se kävelymatka siellä umpihangessa, mistä on tultu siihen tienvarteen, missä on auto ollut aina yönseuvun parkissa. Ja aamusilla nouse ylös ja karjakeittiössä lämmitä vesi ja se vesi on pitänyt kantaa sinne autoon, että syyläriin ei ole ollut pakkasnestettä. Että kun ajusta on iltasilla tullut, niin on pitänyt ne veet laskea pois siitä moottorista, että ei jää. Voi veljet, että on se ollut kova. Jaha, kyllä kai se on lähettävä aion, kun ei oo yksi auto hävinä tuosta pihasta. Kuljetushomma on alkanut maaliskuun markkinoilta 1951, että silloin on isä-ukko ostanut ensimmäisen auton. Ja ainakin se sanoo, että se on ensimmäisenä vuonna jo maksettukin. Että nykyään ei ihan niin äkkiä pysty maksamaan autoja. Että näin minä olen ymmärtänyt, että ne on ajanut talvella puita ja kesällä hiekkoa. Että Käspelissähän on totta kai siihen aikaan kaiken tehneet. Että se on ajanut yksinään ja se täällä on ollut kanssa sitten samalla aikaisesti, mutta ne on eri taloa ollut tavallaan. Että meitä oli 3 veljestä, niin minä olin siinä isän mukana niin kuin alun alkaen. Että se IPOn sopimus on silloin 64 ensimmäisen kerran isäukkosen sopinen ja siitä se on ajettu tänne asti sitä 60 vuotta. 70-luvun 2 puolta voi olla jo aikaisemmin, niin varmaan ollut Jonssin kyytiin hyppäsin, kokeilin sitä. Paljonko sitä on ikäinen ollut silloin, joku 10. Se tuntui niin mukavalle, niin sitä on sitten jatkettu tänne asti. Sitten ajettiin tuonne uittoon, niin saa ajo aina sille kuatopölökylle sitten järveen. Että sen verran kokeilla sitten, että miten se kallistuu ja nippu lähtöö kyyvistä poikkeen sitten aina kesälomilla ja näin ikkeästi. Mutta niitä oli niin kuin joka kylällä niitä puottopaikkoja, että ainakin niin kuin mekin ajettiin pientä virmoa, että en minä tiedä sitten näillä isommilla virmoilla on varmaan ollut välivarastojakin, että tiedän, että niitä oli tässäkin Savossa, varsinkin tuossa Maaningan puolella oli ja Kuopion seudulla, niin niitä välivarastoja, joissa parkattiin ne ja pantiin jolupinnoja ja siitähän ne on kai sitten automiehet ne puottana kuivina puina. Ne ei ole ainakaan hukkuna, kun niissä ei ole kuoriakaan ennen. Että minä kävin aina kesälomat, olin siellä aina siellä suoraan, kun sain todistuksen, niin ajoin mopolla jo sinne. Että siinä ei kerinä kotona käydä, että siellä oltiin. Kuljettiin 3 miehiä siellä yllänsä oltiin, kun piti olla nosturimies ja sitten se syöttäjä ja sitten vastaanottaja siinä. Että semmoisella porukalla sitä kuljettiin niitä hommia tekemässä. Koska sitä kouluakin pitänä tai saanut käydä, että minä olin valittu tuonne ammattikouluun silloin, kun loppui se peruskoulupakollinen, niin pellolla, kun äitillä oli maanviljelystä vähän sinne ja lehmiä, niin se tuli iloissa, että nyt pääsit kouluun. Löin setorin oven kiinni ja minä en lähde kouluun. Että se on sitten muuten vaan yrittänyt tässä laskea ja kovalla työllä mennä. Se on sen kummempaa se. No onko sitä silloin ennen aikaa, jos on nyt ollut päivät pitkiä, niin silloinkaan ne on vasta ollutkin tietysti. Vehkeet on tietysti ollut paljon erilaista mitä nyt on. Ehkä se silläkin se isä varmaan tykkää noilla vanhoilla aina ajella, kun ei ole sen aikaan, siihen aikaan kun se on ollut minun ikäinen, niin vehkeet on ollut vielä paljon huonompia, niin se on tottunut semmoiseen. Tykkää noilla vanhoilla nojuuta tuolla niin kuin sanotaan. Mutta valojakka ei ollut kuin tuommoinen normaali roekka, niin akusta välillä hampailla kiinni ja sillä saatana sitten kun oikein sitten ränteestä tämmöisen sammat tupsahti aina sen, eikä varaa lampuja ollen pimeässä. Joo, ei se ihan niin hyviä ollut nuo työvalot kuin nykyaikaan. Pitkällä suoralla on aina lennosta vaihdettu kuskia, niin onhan niitä kaiken näköisiä tämmöisiäkin tarinoita sitten kertoneet, että mitä on käynyt ja ollut. Että onhan se ollut vähän tai aika paljonkin erilaista siihen aikaan. No, mutta eikö se ollut se Ropsin ajukortin veljessä oli antanut karvahatun ja tuon ajukortin ja niin, se on karvahattu korville. Karvahattu korville ja täältä tätä korttia kato. Niin sanoi, että hyvä, no koko talvetkö se on silloin? Kuukauta. Niin, 16 vanhana. 17.
Niin, joka ilta karvahattua korville. Jäikö Säännöt tuo Jyväskylän ettivillä keskeltä ajettiin. Niin, kyllä. Viitasaaren kautta mentiin. Ja ei silloin näkynyt Ei niitä varmaan ollut, joo. Se oli kyllä sitä vanhaa hyvää aikaa. Se oli. Velimies teki silloin kovasti töitä ja se oli isä vielä silloin valtakautta ja se oli hyvää aikaa, sillä yhdellä autolla eli koko perhe. Nyt on, että pitää olla perheellisen verran autoja, että saa yhden hengen elätettyä, että ei hän niin kuin mitään johtajana ajelu autolla. Ei vaan erittäin ahkera, hyvä rätnäämään ja uskon, että on meihin poikiin hänestä siirtynyt monenlaista hyvää. Nuorempi velipoika oli silloin jo 80-luvulla ja siinä ostettiin sitten tämä paikallinen yksi firma ja sitten tuo vanhempikin velipoika tuli sitten siihen mukaan. Ja sitten setä kuoli, niin siltä tuli sitten 2 aattoa ja vielä mukaan siihen ja niin niitä alkoi olla sitten niitä aatoja kohta kymmenkunta. Sitä tehen siinä sitten sitä mäntti, että talvella ajettiin paljon enempi puita, niissä oli semmoiset kiilatappivehkeet, että viskattiin poikkeen ja sitten kesällä ajettiin puutavarta ja sementtiä ja sitten omataloja ja tiiliä Soenlahdesta ja etelään ja takaisin. Ja milloinpahan mitäkin, että silloin oli sitä intoa ajoa yhtä päivää tavallaan. Että. Se on lähtenyt sieltä 90-luvulta sieltä tämä laajeneminen niillä ostoilla. Sitten oli se Venäjän steppi, joka oli tärkeä toistakymmentä vuotta, joka työllisti siellä olevat autot, mutta sitten näitä, jotka tulivat rajalle. Eli todellisuudessa hyvin montaa autoa. No tämä loi sitä pohjaa tälle, että meillä on vankat hartiat, että lähtee muuallekin ja niin tapahtuikin. Ja, et minun mielestä se, että olisi lähdetty vaan siitä Iisalamesta tähän lähelle yrittämään, niin se ei ole se rohkeus siinä, vaan se rohkeus on haettu sieltä kauempaa. Niin, ja sehän oli ainakin sitten pitkälti oli, että ajomestareille soiteltiin ihan puhelinkopista, rahapuhelimesta. Ei sitä ollut, kun ei ollut puhelimia, niin ei ollut. Milloinkaan oli auto tyhjä, niin sitten soitto lähimmälle esimiehelle, että nyt olisi teillä tyhjä auto, että minnekin lähdetään. Jännä olisi nähdä, miten nyt selvittäisi meidän sukupolvi, kun ei jos esimerkiksi puhelimia ollenkaan. Saattaisihan se olla melkoista taistelua. Joo, rahiajua meillä oli ja tämä tiileaju oli sen pääasia, mikä alkoi silloin 90-luvulla, mutta sitä oli niin monenlaista sitä pyöritellä ja rupesi sitten kuitenkin kiinnostamaan enempi. Kun Pasi oli sitten se puuajaja ja yksi auto oli siellä Iisalmen sahojen ajussa ja sitä, että jos sinne enempi saataisiin ja sinne saatiin sitten autoja lisättyä ja sieltä kautta tuli sitä puuajua ja laajentui ja sitä mukaan sitten tämä rahiaju vähentyi ja nykyään sitä ei ole enää sitä rahiajua ollenkaan. No onhan se tietenkin ollut erilaista puuajaminenkin, vaikka 30 vuotta sitten tai näin, että silloin on turvallisuusasiatkin on olleet erilaisia. Muistan sellaisen kuvan esimerkiksi isästä, että se oli avonosturissa, pikkuhousut jalassa ja kumisaappaat jalassa. Ja siinä oli se sen työasu, että siinä ei ehkä kaikistellen kaikki ne työvaateturvallisuusasiat ja standardit täyty. Poika, sehän oli heti 2 kuukauden ikäisenä kapalossa siellä takapenkillä aina mukana. Eli ilmeisesti ei ole ehkä tahtunut silloin, se oli vaan joutu olemaan, kun äitinsä oli koulussa tai töissä, niin ei varmaan aina ollut niitä hoitopaikkoja, niin se oli sitten minun mukana. Että samoin tuo tyttökin sitten oli aina jonkun kerran. Se oli se alku tietysti silloin, että piti vähän pyöritellä sitä asiat. Kyllähän se aika paljon töissä oli silloin, ja jos on vieläkin tietysti, mutta kyllähän se muistaa aina, kun se lähti menemään. Että nyt se taas lähtee ja tulloo, kun tulloo. Että. Poika osti tuolta vanhimmalta veljeltä nuo firman osakkeet, niin samassa rytäkässä sitten tuo tyttö rupesi hoitamaan palkanhallinnon ja pyörittämään muuten niitä firman juoksuvia asioita. Että
se katse meistä viisaampi, että minähän en ole sukupuita aiju ja se hoitaa sitten kaikki tuommoiset tärkeimmät asiat niin sanotusti. Niin. Hyvä isoveli, että aina autetaan toinen toisiamme ja soitellaan kun on asiaa ja sitten ei soitella kun ei ole asiaa. Ja se tulee aina välillä käymään meillä ja se on minulla lasten eno tietysti ja vanhimman pojan kummikin vielä. Niin tiivis on suhde sinänsä meilläkin. Pitää näin ruveta kohta, kun oikea eläke rupeaa koettamaan, niin pitäisikö tuo potkasta itsensä pihalle tästä viljelystä? Antaa heidän tehdä sitten niin kuin tekevät, että ei ainakaan ole siinä sotkemassa.